Nyt ollaan päästy juhannukseen ja se on perjantai-aamupäivä ja tässä touhuilin vähän vielä videohommien parissa tässä aamulla, mutta nyt sitten on aika paljon semmoista niin sanottua ensimmäistä kertaa. Minähän en lähde niihin vohotuksiin, mitä siihen ensimmäisen kerran sanaan liittyy. Ihan rehellisesti ensimmäistä kertaa mulla on tämmönen lyhyen mallinen suitti päällä. Lisäksi mulla on tämä kypärä, minkä ostin tuossa talvella ja tommoset kookelit. Ja eihän mä tommosilla moneen sattaa hyppyyn hypännyt, niin pitää lähteä vähän testaamatta miten onnistuu tämmöisillä vehkeillä. Käärme. Se oli käärme! Tuolla oli vittu käärme! Tuolla oli käärme! Onko se päällä? Huhhuh, toivottavasti ei tuu se saatanan käärme tänne taas. Missä vitussa se äkkiä elevettiin täällä. No niin, se oli kohtuu hyvä juhannusperjantai ja ollaan näköjään saatu tämmöset juhannuskoivukin tähän meidän spa-osaston portaille. Tietenkin ei ole ainakaan porukkaa vielä nämä koivut ihan hirveesti houkuteltu, mutta taas saahan tällä meidän omalla 3 hengen porukalla täällä saunua keskenään. Että en tiedä onko meikäläinen niin hirvittävää näkyy ilman vaatteet, että ei tänne kukaan uskalla tulla tässä saunaan. Perjantai taputeltiin, mä kävin hyppäämässä 3 hyppyä. Hyppäsin pari oppilaan kanssa tuossa tai puottelin 2 oppilasta parikin kertaa. Ja tätä kalustoa tosiaan vähän kokkeili. Aluksi se ensimmäinen hyppy lyhyt hihasella ja lahkeisella suitilla tuntui niin kuin olisi alasti hypännyt. Oli mukaan kylmä ja tuntui, että ei niin oikein onnistu tuo liikehintäkään tuolla vapaa pudotuksessa, kun ei ole tottunut tommoseen. Sitten tää kypärä homma, niin tää on kyllä niinku, kyllä mä tästä tykkäsin ihan tästä kypärästä, että muutama semmonen vibaa mulla tämän kanssa vielä on, että kun pitää näitä kookeleita pitää käyttää, mä en ole tämmöisiä käyttänyt niinku vuosikausiin, niin se oli vähän sillä, että niinku mitenkähän ton, että niinku, jos vetäisis niinku ne kookelit niinku siinä kun ei vielä hyppää, niin jos olisi tuossa kameran päällä tolla tavalla, että ne ei niin vaan sitä kameran kuvaa haittaa, mutta ei ole vielä silmillä, kun mä pelkään, että ne menee huuruun, niin tuossa aluksi, kun mä puotin 1 oppilaan, että oli kookelit tuossa kameran päällä, niin meinasi tämä toinen silmä kuivua päähän, kun tuli niin kovaa ilmavirta silmään, että pakko se on varmaan kookelit päässä puotella oppilaat, mutta ei no tosiaan ainakaan kun 2 oppilasta puotti peräkkäin, niin ei ainakaan vielä huurtunut liikaa, että varmaan oma opettelunsa tommosessa vehkeessä, mutta kuulemma kaikki kovat jätkät vetää avokypärillä, niin eiköhän minäkin joskus tämän vielä opi tämä homma. Sauna on päällä ja saunataan keskenämme ja luultavasti huomenna mennään sitten Kemiin, koska tässä meidän omassa lentoyhtiössä nyt jostakin syystä kesän parhaisiin keleihin ei niinku lentäjiä olla saatu. Ei se mitään, onhan niitä hyppykerhoja kun kääntää vaan autosta ratiin oikeaan suuntaan. Joo, niin kuin oli puhe, niin tälle päivälle sitten tultiin tänne Kemiin laskuvarjokerholla ja taustallahan tuossa on tuo monumentaalinen kerhon maamerkki, eli tommonen uloshyppysimulaattori, joka on kyllä niin pelottavan näköinen, että minä en tuohon eläessäni kyllä uskaltaisi mennä. siinä on kyllä saa niinku autenttisen roikkumisen ja muut, että sinänsä ihan funktionaalinen kampe kyllä. Joo, elinen oli ihan hyvä hyppypäivä Oulussa ja tultiin tähän Kemiin sitten. Olihan tää vähän suunnitelmissakin, että kun juhannuksena Kemissä on yleensä aika hyvät meiningit, että yksi päivä nyt ainakin pitää täällä käydä ja muutenkin kun vähän epäselvää meillä Oulussa tuo, niin, että onko siellä lentejä ja muuta, että mutta täällä on lentäjät, täällä on lentokoneet, täällä on kaikki, niin mä rupean tässä hyppäämään. Käväisin tuossa hyppäämässä Sittistä Topin ja Nooan kanssa täällä Kemissä ja se meni oikeastaan aika hyvin, jopa niin odotettua huomattavasti paremmin, että kuitenkin meikäläisen taisi olla, olisiko kokonaista toinen sittisyppy tälle vuodelle, niin oikein hyvin meni. Mä siinä vähän pittiin etäisyyttä kaveria ja koitin kuvata sitä ja aika hyvin sain kuvattuakin, että ehkä seuraavalla kerralla vähän lähemmäs sitten vielä. No, nyt tietenkin täytyy sanoa, että musta ei vielä ihan semmoista avokypäräheroa kyllä ole tullut, että oli aivan niin todella omituista, kun ilmaa tulee sierraimia. Niin en muistanut, että niin miten tätä avokypärää ajetaan siinä vaiheessa, kun mennään niin jalat maata kohti, koska tuntuu, että niin pää täyttyy sitä ilmasta, mikä menee sierraimesta sisään. Mutta ei se mitään, pitää varmaan käydä vielä uudestaankin kokeilemassa. Jos ei tänään, niin tällä kaudella nyt ainakin. Kookelit oli liian löysällä ja sierraimit imi ilmaa. Mutta ihan hauska. Nyt taas sitten tää juhannuksen lauantailta täällä Kemissä ainakin meikäläisellä nyt sitten hypätty. Että hyppäsin yhden tosiaan korkeaan hypyn tuossa Sittistä ja sitten pari matalaa kävin roikaisemassa. Siinäpä se päivä meniikin. Että ihan mukava päivä ja mukava käydä täällä Kemissä välillä hyppäämässä, että muutkin jos joskus olette vaikka Oulussa tulossa käymään, niin pysähtykääpä matkan varrella Kemissäkin. Mut meillä on vissiin sitten huomenna taas Oulussa jonkunnäköistä toimintaa, niin tästä pitää varmaan sitten suunnata nokka kohti Oulua ja käydä vähän nukkumassa ja sitten taas omalle kerholle touhuamaan. Niin kas siinä. Eilinen oli siellä Kemissä ja nyt ollaan tosiaan tässä taas kotikerholla, kotikonnulla touhuamassa ja mä oon tuossa kerennyt jo päivän aikana pari hypätä. Aamulla kävi ihan huvikseen hyppäämässä yhden hypyn tuossa. Päästiin hyppäämään yhden oppilaan kanssa FS eli Formation Skydivingia. Se nyt vähän meinasi siinä koneesta lähtiessä exitissä pikkusen lähteä lapasesta, mutta kyllä me se saatiin hanskaa ja siinä sitten oppilastakin pari ihan hienoa käännöstä. Ja Nyt on sitten tämän viime viikonlopun kurssilaisia, mitkä ei oikein päässyt kelin takia hyppäämään. Nyt on aika hyvää keli, niin nyt lähdetään sitten muutama ensikertalaisen kanssa tolskauttamaan. Mitäköhän se tolskauttaminenkin tarkoittaa, en tiedä saatana. No niin, meillä on nyt kaksi ensikertalaista tässä. Hilma ja Oskar, mitä tuntuu? Hyvältä. Katsotaanpa sitten, että minkälaiset ilmeet on hypyn jälkeen. Voihan helvetti, mulla on tuo suitti. Vetoketju posahti. Minäkö mukaan läski. Ensi viikolla olisi sitten kesäpuuket ja pitäis... Eihän mulla ole free suittia. Pitääkö mun niinku... Mun pitää mennä minarin mekkokoulutukseen. Minkä se tuo oppilaskin? No pattiallehan se mennä. Säily hengissä. Niin, tämä suitti niinku... Voi vittu. Kyllä nyt kaikki taas, tuolla on hirveästi porukkaa, nehän nauraa mulle kun mä tuun. En saatana ymmärrä. Näin ei kyllä pysty käymään muuta kuin minulla. No niin, nyt on hypätty. Mä oon miettinyt, että nää on kyllä yllättävän lujaa tekoa nämä Intrudairin vetoketjut, mutta näin tässä nyt pääsi käymään. Mitäköhän tässä oikeasti, kun pitäisi hypätäkin tällä suutilla, että nyt on kyllä pieni ongelma päällä. Saisikohan kun lainasoitin ensi viikoksi? En tiedä, voisikohan tämä äkkiä vaihtaa tämän vetoketjun. Varmaan tää on pakko jonkun vaihtaa. Niinku, no ei siinä mitään, pitäisi pakkaamaan varia ja miettiä sitten. No niin, se oli sitten semmonen viikonloppu. Oli ihan kohtalainen meno, että hyppäsinköhän mä nyt 10 hyppää taisi hypätä tänään viikonloppuna. Että aivan hyvin ensin perjantaina täällä Oulussa ja sitten lauantaina vähän Kemiisiä ja vielä takaisin tänne Ouluun. Ja tosiaan oli monenmoista kohellusta kyllä, että se vetskari meni siinä yhdellä hypyllä ja tuossa sitten mä kävin vielä yhden oppilaan puottamassa ja siinä oli kaikenlaista kohellusta siinäkin. Mulla ei oikein kamerassa ollut muistikorttia. Onneksi Heli oli koneensa kuvaamassa oppilassuorituksen ja aika hauskaa oli tänään viikonloppuna, että paljon tuli hypättyä ja oppilaita puotettua ja omiakin hyppyjä hypättyä. Seuraavaksi taitaa olla sitten meidän kesäbuukit, eli täällä meidän Oulu Skydive Centerillä kaikista suurin tapahtuma tänä kesänä, niin sehän alkaa sitten tuossa jo. Itse asiassa siinä vaiheessa kun tämä video tulee pihalle, niin se on jo alkanut, mutta ei mitään. Muistakaa kaikki perushommat. Peukut ylös ja jos on niitä kysymyksiä meikäläisille, niin kysymysboksiin pistäkää. Kysykää mistä vaan. Tällä kertaa ei tämän kummempaa. Moro!